pieni se on, mutta on tää voija. Ensimmäinen reissu Hilmankoskelle alkaa lupaavasti. Pieni taimen iski perhoon äkäisesti. Onko tukea? Kala on hyvässä kunnossa. Olimme reissussa 3 miehen porukalla. Vuorokauden kalastuslupa jokaisella taskussa. Voitaisiin laittaa vähän tästä karvatolleen. Kaikkien mustapunaista vaihtoehto. Saas nähdä. Aurinkoinen ilta vaihtui pian yön hämäriin hetkiin. Rantakivet pyörähtelivät jalkojen alla. Kahluukilto oli vielä voimassa. Olimme päättäneet tutustua ihan ylimpäänkin koskipaikkaan. No joskus mihin tätä rämpiä. Missä se koski on? Ka! What a place. Sieltä lähti heinäsorsi. Oli isompi, oli koskeloita. Niska oli kapea ja vettä oli vähän. Kivillä seisten näki pohjaan. Palasimme isommille koskille. Hiippailin kyydessä rantaan, saniaisten suojaan. Pian nappasi. Kalan saaminen haaviin, se on aina jännä paikka. Ensimmäisestä yrityksestä tuli huti. Nätti kalahan se oli, mutta pieni vielä. Takaisin kasvamaan. Seuraava tärppi oli jo aivan ovella. No niin, se on Hilmankosken tutustumiskäynnistä ja vuorokausiluvasta. Viimeisen 2 tuntia lähtenyt pyörimään. Tähän mennessä 3 taimentaa on saatu rannalle asti ja yritetään vielä loppukirin kanssa saada vähän enemmän.
Loppukirin tulokseksi jäi yksi karkuutus haavin edestä. Se olisikin ollut jo vähän isompi kala, tietysti. Kuvia tunnelmiin ei saatu kahta komentataimenta Hilmankoskelta. Ajoimme noin 50 kilometrin siirtymän Hilmolta Kärnänkoskelle. Uusi tuttavuus sekin. Meillä oli 6 tuntia aikaa tutustua paikkaan. Sellaiset kalastusluvat olimme onnistuneet hankkimaan. Aurinko loimutti pilvettömältä taivaalta. Kala seurasi, oli vaihdettava perhoa. Temppu onnistui. Taimen iski kiinni. Väkevän kalan väsyttäminen vuolaassa virrassa on kihelmöivää touhua. Siihen tarvitaan kärsivällisyyttä. Kala alkoi vaikuttaa mielikuvissa jo aika kookkaalta, kun se jaksoi junnata kuohusolen kauan. Ratkaisevat hetket. Eihän se niin suuri kala sitten ollutkaan, mitä ehdittiin aprikoida. Nätti kala kuitenkin. Siirryimme entisen voimalaitoksen alapuolelle. Kärnänkosken lupakiintiö takaa sen, ettei virran varassa ole liikaa vapaväkeä yhtä aikaa. Se on hieno juttu. Perhonvaihto antaa aina lisäpotkua päivään ja luo uutta toivoa tärpistä. Kosken päättyminen Kärnänjärveen näytti hyvältä ottipaikalta. Nousimme kohti yläpuolisia koskipaikkoja. Aikaa oli vielä parisen tuntia. Viikonloppuretki Hilmukoskelle ja Kärnänkoskelle osui helle jaksoon. Iltapäivän kalastuslupa Kärnänkoskelle oli kalan saannin kannalta huonoin hetki, mutta antoihan se ahti sentään meille yhden näytekalan. Kärnänkoski koukutti meidät. Tänne palataan vuorokausiluvat taskussa.